Eli täällähän on tää nyt tämä reuna, eli 3 parin reuna. Koko lyönti, neula, laitetaan tää näiden parien väliin ja sitten otetaan täältä tämä, jossa pitää olla 2 kierrettä. Ja otetaan näillä koko lyönti, tuohon 1 lisäkierre ja toisen kerran koko lyönti. Tähän ei laiteta lisäkierrettä, mutta tähän laitetaan 1. Hämähäkin jalka on tulossa tänne, niin sinne laitetaan 1, 2 ja 3 kierrettä. Ja tähän väliin tulee 2 kierrettä, tää on pienempi väli. Ja taas täällä reunassa käydään koko lyönti, neula, otetaan se reunimainen pari, koko lyönti, lisäkierre ja koko lyönti. Ja tähän 2 lisäkierrettä nyt. Ja tuolla on vain 1, niin 1 ja 2 lisätään. Ja nyt tehdään tää perone heinämaalaisittain. Eli aloitetaan näillä keskimmäisillä pareilla. Liinalyönti ja otetaan tää vasemmanpuoleinen täältä liinalyönti. Nyt on 2 parin läpi. Sitten otetaan täältä tämä toinen jalka, liinalyönti ja liinalyönti. Nyt on molemmat parit mennyt toistensa läpi. Sitten otetaan täältä nämä reunimaiset parit. Näillä otetaan liinalyönti ja sitten näillä tämän puolen reunimaisilla pareilla liinalyönti ja sitten otetaan vielä liinalyönti näillä keskimmäisillä ja sitten aletaan kiristelemään. Ja tässä vaiheessa laitetaan 2, 3 kierrettä, 1, 2, 3 joka jalkaan. 1, 2, 3, 1, 2, 3 ja sitten kiristellään sen tonne oikealle kohdalleen. Ja siinä on perone. Sitten vaan jatketaan, otetaan täältä taas otetaan tää 1 jalka koko lyönti. Reunapari. Ja tohon 1 lisäkierre ja näillä koko lyönti sitten vielä. Ja tohon 1 lisäkierre. Ja otetaan toinen jalka. Ja liinalyönti. Ja 1, 2 kierrettä ja 1 ja 2. Ja nyt sitten tämän puolen jalat tulee täällä, kun jatketaan tätä puolilyöntikuvioa täältä. Ja vielä viimeinen jalka siellä. Ja vielä nosta. Niin sittenhän on toi. Tää kun otetaan kiinni tähän, nyt on siellä hämähäkikuvio valmiina.